toinen ritarimerkki, mikä meillä tänään on myönnettävänä, niin myönnetään Hannu Pyykköselle, joka minä täältä luettelen hieman perusteluita. Hannu on Päämajakoulun emeritusrehtori, seurakuntamme pitkäaikainen valtuutettu, kirkolliskokousedustaja, ortodoksisen tiedotuksen pioneeri, järjestöaktiivi, mielipidevaikuttaja ja Mikkelin sotilaskirkon historiikin kirjoittaja. Annetaan aplodi. Isä, esipaimen ja hyvä juhlayleisö. Kaikkien muistettujen puolesta kiitän tästä huomio-osoituksesta, minkä kohteeksi pääsimme, saimme tulla. Ja itse olen enemmän hämmästynyt, mutta yritän selvitä tästä. Ja uskon, että hämmästystä on tuossa puissakin tuolla. Mutta myöskin uskon ja toivon, tai olen ihan varma siitä, että jokainen meistä omien taitojemme, kykyjemme ja voimiemme mukaan jatkamme tätä työtä kirkkomme hyväksi ja Jumalan kunniaksi. Kiitoksia. Itse asiassa mä kävin syntymässä Ilomantsin synnytyslaitoksella, mutta synnyin Tuukovaaran kunnassa, aivan rajapitäjässä tuolla Pohjois-Karjalassa, 70 vuotta sitten. Herra, vietämme tänään isänpäivän. Mitä isänä ja ukkina on silloin merkitsee? No se on etuoikeus ja suuri kunnia olla isä ja olla ukki. Minkälainen oli oma isäsi? Kiireinen. Hän oli kauppias. Ja hän oli sodan käynyt ihminen. Ja sodan käyneet ihmiset oli vähän ehkä nykymittapuun mukaan erilaisia kuin tämän päivän ihmiset. Mutta silti isästä voi ihan hyvin sanoa, että hän oli omalla tavallaan rakastava isä. Piti meistä hirveän hyvän huolen lapsista. Selvä. Mikäpä oli sinun paras lapsuuden muistosi? No se onkin aika vaikea kysymys. Siis mä voisin sanoa, että paras lapsuuden muisto on varmasti se, että sain viettää kesät maalla. Että mehän kävin siis koulua sitten vanhempana talvet Joensuussa. Asuttiin siellä suurimmaksi osaksi, myöhemmin muutin sinne. Mutta sen lapsuuden ja kouluaikanakin niin kesät sain olla maalla. Ja se on aika ihanaa olla siellä elää. Siellä oli paljon siihen aikaan tekemistä. Meillä ei ollut kännyköitä, eikä ollut leikkareita, eikä ollut tietokoneita, mutta meillä oli paljon paljon muuta hauskaa. No miten päädyit opettajaksi ja rehtoriksi? No se onkin vähän vaikeampi kysymys. Mä itse asiassa ihan ensi alkuun halusin mennä lukemaan matematiikkaa, koska mä kuvittelin, että mä oon aika hyvä matikassa. Ja sitten mä olin siihen aikaan, kun piti sitten miettiä sinne, että mitä mä tekisin isona, niin mä olin armeijassa silloin. Ja armeijassa on joskus, ei ole kauhean mukava olla siellä, on kyllä yleensä ihan mukavakin, mutta välillä on kiva päästä pois. Ja yksi keino päästä pois armeijasta oli käydä pyrkimässä yliopistoihin. Ja niin minä sitten hain joihinkin yliopistoon, varmasti ihan siinä tarkoituksessa, että ei ole tarkoituskaan mennä, mutta kuinkas ollakaan, minä pääsin Joensuun. Silloin se oli korkeakoulu, nykyisin se on Itä-Suomen yliopisto. Niin minä pääsin Joensuuhun lukemaan opettajaksi. Ja se oli aika houkutteleva tarjous, kun minä asuin Joensuussa. Ja se oli aika edullista käydä kotoa käsin opiskelemassa. Sai asua kotona ja tuli hieman halvemmaksi. No mitä
mutta mikä oli näiden toimien parhaat puolet? Siis opettajan toimia. Kyllä. Kyllä, se oli varmasti se, että sai olla lapsien kanssa paljon ja luovien lapsien kanssa. Ja sitten mä olin vielä musiikkiluokin tämmöisessä koulussa, missä oli musiikkiluokat, niin se oli aika taiteellistakin välillä. Ja kyllä se oli kivaa suurimmaksi osaksi, vaikka välillä aivan äärettömän raskasta. No, sait tänään Pyhän Karitsan rytärikunnan kunniamerkin. Mitä se sinulle merkitsee? No, sen voisi ajatella vaikka tässä tilanteessa nyt, kun minäkin olen sen verran vanha ja aika kauan touhunut monenlaisissa kirkon töissä, niin ehkä se on semmoinen tietynlainen kunniaosoitus siitä elämäntyöstä, mitä on tullut sillä saralla tehtyä. Näin minä sen kuvittelen. Ja toivottavasti se olisi näin. Sillä halutaan niin kuin tietyllä tavalla kunnioittaa sitä tehtyä kirkollista työtä. No, mitäs ortodoksisuus merkitsee? No, se on ihan hirveän tärkeä asia mulle kyllä, että mä oon ollut lapsena, kun kastettiin, niin siitä asti ortodoksi ja aika vahvan identiteetin, eli tämmöisen tunteen siitä, että mä oon ortodoksi, niin aika varhaisessa vaiheessa sain, koska siihen aikaan sodan jälkeen ei ollut helppo olla ortodoksi. Meitä hirveän helposti nimitettiin ryssiksi tai joskus muuksi haukkumanimillä ja kerrottiin, että meidän uskonto on venäläisten uskonto. Niin minulla se ei suinkaan masentanut, vaan se loi semmoisen vahvan identiteetin. Ja olen kyllä mä niin kuin itseni ihan ekana ajattelen, että mä olen ortodoksi ja sitten vasta suomalainen. Mikä on mielestäsi ortodoksisen kirkon suurin tulevaisuuden haaste? No, siinä sitä kuule onkin haastetta. Haaste istuu siinä mikrofonin varressa siellä päässä. Eli millä tavalla ortodoksinen kirkko tavoittaa lapset, nuoret aikuiset. Siinä on haastetta ihan yllin kyllin, koska tämän päivän maailmassa kirkon merkitys on vähentynyt hurjasti. Ja meidän oma ortodoksinenkin kirkko saa tehdä kovasti töitä, etenkin nyt koronan jälkeen, siihen, että ihmiset jälleen löytävät kirkkoon ja ymmärtävät sen merkityksen. Mikä elämänohjeen haluaisit antaa minulle ja muille Suomen lapsille? No, se on aika helppo sanoa itse asiassa. Sen voisi kuvata, sitä ei pidä ymmärtää väärin sitä sanaa, mutta se sana on rakkaus. Eli mieluummin sitten pitää kaikissa asioissa ottaa huomioon niin kuin ystävällisenä, rakastavaisena kuin vihamielisenä, vihollisena. Silloin selviää elämässä huomattavasti paremmin kaikista asioista. Kiitos. Ole hyvä.